Mä huomasin tehneeni pienen asiavirheen tämän videon edellisessä versiossa koskien Crepuscular Race-osiota, joten tässä on nyt sitten päivitetty versio tästä videosta. Semmonen Facebook-ryhmä kuin Litteä maanpiiri Flat Earth Finland julkaisi tämmösen meemikuvan. Ja tässä mä koitan nyt analysoida tätä meemiä hiukan, eli ensinnäkin tässä on tämmönen kuva, missä näkyy auringon säteitä pilvistä. Ja ne säteet vaikuttais kohdistuvan suoraan kohti aurinkoa, eli ne menee tällä tavalla viuhkana viistoon. Ja sitten sen lisäksi meillä on tämmönen toisenlainen kuva, jossa auringonsäteet näyttäisi menevän suoraan. Eli millä tavalla noin kaksi sopii yhteen, miten ne voi tapahtua samanlaisessa maailmassa. Eli aurinko on tuolla vasemmalla ja sitten ne kaikki auringonsäteet menee tällä tavalla samaan suuntaan aina. Ja sitten tälleen ihan kaikista viimeisenä näyttäisi siltä, että täällä auringosta lähtee säteitä tälleen vinoon taas kerran. Eli niin kuin tuohon on kirjoitettu tarpeen vaatiessa ne yhtenevät. Tietenkin tästäkin, tässä alhaalla olevastakin nämä valonsäteet menee suoraan. Mutta tässä ideana on nyt selittää, että mitenkä toi varjo syntyy. Ja se varjon syntyminen niin saadaan selitettyä noilla viivoilla tällä tavalla. Ja mä havainnollistan sen tässä 3D-ohjelmassa kohta. Okei, mulla on nyt suurin piirtein tää sama skene tässä näin kuin mitä tässä kuvassa on. Ja mä todistan, että se on myös sama skene kuin tässä kuvassa. Mulla on tässä nyt aurinko, ja tää on nyt hiukan erilainen kuin tämä siinä mielessä, että tää aurinko on hiukan kauempana nyt kuin täällä, eli tässä se näyttäisi olevan lähempänä. Ja minkä takia mä teen silleen, niin mä haluan, että tämä pumpra täällä näin, niin se osuu tänne maan pinnalle. Niin sen takia tää on hiukan kauempana. Eli nyt kun mulla on täällä kuu, niin mä pyöritän nyt tätä näin tänne näin. Niin mitä tää nyt sai aikaiseksi, niin se muodostaa tänne tän kuun varjon. Elikkä tämän varjon tässä näin. Ja jos tämä kuu nyt olisi lähempänä tätä aurinkoa, eli nyt tässä on suurin piirtein sama tilanne kuin tuolla noin, eli tuolla ei ole ollenkaan umbraa, eli koko varjoa. Viedään nyt se oikein sopivasti tälleen lähelle. Okei, elikkä mitä sä ajattelisit, että jos meillä olisi nyt kamera tuolla varjon sisällä, mitä se kamera näkisi? Niin mulla itse asiassa on täällä jo kamera. Niin mitä se näkee? Niin tehdään siitä nyt pääkamera. Niin se näkee tämmösen, eli toi kuu on ihan kokonaan nyt varjossa täällä näin. Me nähdään pelkkä musta kuu täällä näin. Paitsi tietenkin hiukan täältä nyt tässä tapauksessa heijastuu täältä maapallon pinnalta tänne kuuhun valoon. Mutta jos meillä on toinen kamera täällä näin, vaikka toi, tehdään nyt tosta se meidän kamera. Ja sitten tää katsoo tänne näin kohti kuuta. Niin tää näkee hiukan tätä aurinkoa täältä kuun takaa. Ja mikä tässä nyt on erityistä ja tärkeää tajuta tossa noin, niin tämä sijaitsee tällä puolivarjoalueella. Eli jos tää nyt sijaitsisi ihan tossa reunalla, sanotaan vaikka tossa noin, niin mä väitän, että tosta kohdasta kun me katsotaan kuuta, niin me nähdään ihan pikkusen auringon reunaa. Elipä katsotaan uudestaan. Niin oikein, me nähdään ihan pikkusen auringon reunaa, eli sen takia tässä on tämmönen puolivarjoalue. Eli tää on vähän niinku sekoitus auringon valoa ja sitten kuun varjoa. Ja sitten nyt me voidaan ruveta vetämään niitä viivoja sitten. Tai itse asiassa siirretäänpä tätä kameraa vielä. Eli siirretään se semmoselle kohdalle, missä me nähdään toi aurinko kokonaan. Eli mennään tänne näin. Tohon noin. Ja se tarkoittaa sitä, että se on tossa kohdassa tätä kuvaa. Eli nyt jos me ruvetaan vetämään viivoja täältä näin. Eli viivatyökalu ja sitten vedetään tosta viiva. Niin se menee tohon varjon reunaan.
ja tosta viiva, niin se menee taas tuohon koko varjon reunaan. Mutta jos me vedetään tosta viiva, me päädytään tuohon kameraan. Ja tosta viiva, niin me päädytään tänne näin toiselle puolelle. Mutta se nyt ei tarkoita sitä, että nämä valo pelkästään tekisi tommosia viivoja, vaan totta kai tämä valasee myös tähän suoraan. Se valasee tänne näin, ja se näkyy tässä maapallon pinnassakin, eli tonne valo tulee myös tolle alueelle. Mutta näillä viivoilla halutaan vaan nyt selittää, että miten tämä varjo muodostuu. Ja tää valasee tietenkin myös tänne näin ja ihan joka suuntaan. Hän on niinku ajatellut, että tässä nyt jotenkin auringon valo jotenkin yhtenee. Eli mitä mä tein? Niin, mä laitoin tänne tämmösiä samanlaisia viivoja, mitä tässä on. Katsotaanpa tätä tilannetta nyt sitten. Eli ne viivat menee tohon suuntaan ja ne esittää vähän niin kuin valonsäteitä. Ne ei oikeasti ole valonsäteitä, vaan ne on objekteja. Mutta tässä mun esimerkissä ne nyt saa luvan esittää valonsäteitä. Niin mitä sä luulet, että mitä me nähtäis, jos me oltais Suomessa täällä näin ja katsottais kohti aurinkoa? Eli aurinko, niin mä siirsin sen tänne vähän kauemmas, koska aurinko on tosi kaukana. Mutta tääkään ei nyt ole oikeassa mittakaavassa, mutta se on nyt vähän kauempana, niin tää antaa ehkä hiukan paremman kuvan tästä tilanteesta. Eli mä yritän nyt etsiä Suomen täältä. Eli tossa on Suomi. Niin jos me oltais tuolla Suomessa, niin mitä me nähtäis, kun me katsotaan kohti aurinkoa? Ja tossa on se kamera, mun pitää siirtää se tänne. Siirretään se Suomeen. Okei, suurin piirtein tolleen. Niin tässä nyt on näkymä Suomesta. Ja tää on nyt, tää kamera leijuu jossakin tosi korkealla maan pinnasta. Eli tämmösen näkymän se näkis, jos ne valonsäteet olisi näkyviä tolla tavalla. Ja sitten jos me katsotaan kohti aurinkoa, niin se on tuolla. Näiden valonsäteiden toisessa päässä. Eli vaikka nämä valonsäteet on tässä suoria samalla tavalla kuin täälläkin, niin se silti tarkoittaa sitä, että ne valonsäteet menee tolla tavalla vinoon. Ja sitten mä laitoin nyt tämän kuun tänne sitten vielä, eli se on tossa noin. Ja mikä se tarkoitus nyt oli tässä illustraatiossa, niin vaikka meillä on aurinko tuolla, vaikka nämä valonsäteet menee suoraan ja ne tulee tuolta auringosta, niin me voidaan silti saada aikaiseksi tämä sama ilmiö. Eli jos me vedettäisiin sieltä auringosta viivat tohon noin, niin me saataisiin noin varjohässäkät aikaiseksi. Mutta samaan aikaan valonsäteet menee myös suoraan ja ne valasee tämän muun alueen tästä maapallosta. Tietenkin. Niin kuin tässäkin kuvassa, ne valasee tuolta noin myös tämän alueen ja tämän alueen. Me voidaan muuten pyörittää tätä maapalloa myös. Eli nyt olisi vähän niin kuin enemmän jossakin toinen aika päivästä. Niin aurinko on vähän matalammalla tuolla. Pyöritään lisää. Nyt tulee ilta ja aurinko laskee tonne horisontin taakse. Sinne menee. Eli mä en tee mitään muuta kuin pyöritän ainoastaan tätä maapalloa. Ja aurinko laskee tonne horisontin taakse tuolla tavalla. By the way, on mahdollista ottaa valokuvia. Joissakin tilanteissa me saatetaan nähdä näitä valonsäteitä tuolta horisontin takaa. Elikkä ilmiön nimi on crepuscular rays. Elikkä crepuscular rays tarkoittaa tämmöisiä valonsäteitä, mitkä tulee auringosta. Ja joissain tilanteissa meillä on semmonen tilanne, että se aurinko on jo laskenut, mutta silti me nähdään nämä valonsäteet taivaalla. Mä koitan nyt etsiä semmoisen valokuvan, missä niin olisi tässä näin. Tässä on esimerkki semmosesta kuvasta. Eli aurinko on tuolla laskenut horisontin taakse, mutta silti me nähdään tossa noita valonsäteitä. Eli litteässä maassa näitä joutuu selittelemään aika lailla, että saa edes suurin piirtein järkevän kuuloisen selityksen. Mutta pyöreässä maassa tää on
aika helppo selittää, koska me tiedetään, että aurinko on vaan laskenut tonne horisontin taakse maapallon pyöriessä. Ja sitten tässä on crepuscular rays, jotka on sitten kuvattu suoraan luultavasti lentokoneesta. Niin tässä me nähdään, kuinka ne valonsäteet on suoria oikeesti, mutta jos me oltais nyt vaikka sanotaan täällä näin ja sitten me katseltais, niin ne näyttäisi olevan vinoja, koska me nähtäis perspektiivissä noin. Mä demonstroin sitä kohta. Tässä taas on uudestaan crepuscular rays, jotka on tuolta horisontin takaa tulossa. Elikkä mulla on tässä tämmönen äärimmäisen yksinkertaistettu esimerkki. Elikkä tässä on aurinko ja aurinko säteilee tähän suuntaan. Eli kaikki valonsäteet menee aina tähän samaan suuntaan, niin kuin näkyy tässä näin. Eli tässä ei tapahdu ikinä semmoista, että joku valonsäde menisi johonkin eri suuntaan. Niin kuin näkee joka paikasta. Ja sitten voit ajatella, että tämä on vähän niin kuin yksinkertaistettu versio pilvistä. Eli pilvipeitteessä on hiukan tämmöistä rakoilua, joka aiheuttaa sitten tähän ilmakehään tämmöisiä säteitä. Ja se ihan oikeasti tapahtuu siis, eli jos mä siirrän tätä näin, niin sä näet kuinka ne säteetkin siirtyy. Eli tää on ihan oikea simulaatio. Niin, mitenkä tää on nyt sitten mahdollista, jos me katsotaan sitä meemikuvaa. Niin siinä meemikuvassa näkyy kuinka ne säteet menee eri suuntaan, ja tässä ne menee samaan suuntaan. Niin totuus on se, että me ei yleensä tämmöistä tilannetta nähdä luonnossa. Eli vaikka ne säteet menee samaan suuntaan, niin me katsotaan sitä aurinkoa yleensä tämmöisestä kuvakulmasta. Eli me nähdään perspektiivi. Ja sitten riippuu siitä sen auringon suunnasta tai auringon sijainnista. Otetaanpa se aurinko ja sitten pyöritetään sitä. Niin se perspektiivi saa aikaan sen, että ne säteet vaikuttaa menevän eri suunnasta. Tällä tavalla. Eli yleensä kun me katsellaan tämmöistä ilmiötä, niin me ollaan itse siellä ilmakehän sisäpuolella. Ja sen takia me nähdään nämä perspektiivissä. Mä luulen ja toivon syvästi, että tää selittää tämän meemikuvan nytten mahdollisimman hyvin ihmisille, että mikä siinä kuvassa ei ollut ihan kohdallaan ja minkä takia siinä esitetyt väitteet mun mielestä johdattaa ihmisiä harhaan tässä näitä ilmiöitä selitettäessä ja noita dokumentaatioita katsottaessa.